Moi Joudupe. Mä halusin tänään sanoa sen, että me ollaan menossa nyt kaveritten kanssa huimalle. Ja mä alan tekemään huomenna tai sitten tänään alan jo tekemään tommosia videoita. Nyt mun pitää kuvata tämmöisellä yhdellä kameralla. Mun pitää tälleen. Okei, vitsi oli. Mä kuvaan verkkokameralla. Niin. Tänään mä halusin sanoa sen, että mä sanoin se, että me ollaan menossa uimahalliin. Mun ääni on tosi niinku tommonen huono. Sen takia, koska me oltiin tänään, mä oon vasta herännyt jotain 10 aikaa. Se ei oo mulle kovin paljon, mun pitää olla ennen 2 tuntia hereillä, kun mä puhun jo kunnolla. Niin. Jep, me ollaan menossa tänään uimahalliin, niin sillä yhden kaverin kanssa, kuka me ollaan menossa, niin silläkin on oma kanava. Tramboid. Ei se ollut se. Ei ole mikään vaan tommonen kanava niinku. Oliko se joku Travel? En mä muista. Niin. Että. Ja sitten mulla on vielä yksi ilmoitus. Mä voin pelata Croftobiaa, mutta mä en pysty kuvata sitä. Että mut taitaa nähdä maissa vaikka, mutta mikä sen yhden maan nimi oli? Omistavat. Siellä mä käyn tosi usein, meidän me kliirataan sitä mun kaverin. Siellä mut näkyy eniten. Jep, tää on kestänyt 2 minuuttia. Mä veikkaan, mä alan lopettaa. Tässä oli, mä vaan puhuin, että mä sanoin, että mä kävin lähden uimahalliin. Voin alata kuvaa maideita ja semmosia kaikkea. En oo itse asiassa sanonut semmoista. No, nyt sanoin. Ja jep. Ai niin joo. Sekin vielä. Mä alan siis kuvaa. Mun tyypin nimi on MRCC Crop tossa pelissä. Ja mitä mä haluaisin sanoa? Ja mä käyn tosi usein Omistavat maassa. Tulkaa sinne. Mut se ois moro tää kerta. Moikka!